no päällimmäisenä jäi mieleen, että kun ajattelin, että toimitusjohtajan työ on semmoista, että johdetaan pöydän äärestä, mutta sitten se on oikeasti semmoista, että juostaan joka paikkaan. Koko ajan on kiire, joka paikasta ollaan myöhässä. No, no semmoisen käsityksen sai, että se ei ole semmoista johtamista, vaan että sitä ollaan niinku muiden työntekijöiden seassa ihan niinku normaali työntekijä. Tämä on niinku hirveän arvokas kokemus myös juurikin niin päin, että se joutuu yhden päivän miettimään, miltä tämä kaikki mun touhuni näyttää ulkopuolisen silmin. Ja varsinkin semmoisen, joka ei ollut työelämässä pitkään. Siis joo, totta kai kannattaa lähteä mukaan. Että joka päivä ei välttämättä näe niin sanottujen isojen herrojen tätä elämää, miten tämä menee tuolla. Että on opettavaista ja vähän kuin kyselee ja kuuntelee, niin tietää mitä se vaatii, jos haluaa itsekin joskus uraa luoda. Ja tavallaan se, että voi olla tämmöisessä päivässä messissä, jossa autetaan nuoria yrittäjiä, niin se jotenkin, se jo pelkästään se tuntuu niin kuin hyvältä, että jos he saa siitä jotakin, niin se on se itse asiassa kaikista suuri juttu. Toi Pasi kertoi, että kun hän on itse ryhmä vastaava, sellainen, joo, niin sitten kun hän saa ryhmän, kun ryhmä saa onnistumisia, niin se on niinku Pasil hienoin se hänen työssään. Ei ole aikaisempaa kokemusta, mutta että mielellään jatkossa, niin tosi kiva päivä. Ennalta tiesi, että ei ehkä sitä yritystä johdeta kuitenkaan niinku yhdestä huoneesta ja näin, että se on tosi semmoista liikkuvaa ja sellaista, että ollaan tosi paljon niinku muiden ihmisten kanssa tekemisissä. Tämä toimii niinku kahden suunnan mentorointina niin kuin parhaimmillaan. Musta tämä on ollut loistava päivä niin kuin ainakin meidän kannalta ja yrityksen kannalta ja mun oman henkilökohtaisen oppimisen kannalta ja perspektiivin kannalta. Todella suosittelen jokaiselle johtajalle.